No niin, katsojat, me olemme jälleen palanneet. Elokuvan entiset Sherbertit, tulevat Lambertit, mutta nykyiset elokuvan ekspertit. Ja viimeistä viedään, jos puhutaan Walter Hill-elokuvista. Eli tämä on meidän 4. osa sitten. Ja tässähän on meillä 4 elokuvaa tulossa tässä jaksossa. Ja sitten pientä jutustelua sitten sellainen, niin semmoiselta, mitä me ei käsitellä, niin nopeasti käydään. Loppukaneetit. Jep. Mutta hei, aloitetaan ohjelma tällä elokuvalla. Eli Geronimo vuodelta 1993. Pääosissa nimikko-roolissa nähdään itse Wes Studi sitten, joka ehkä parhaiten muistetaan sitten tuossa. Viimeinen mohikaani. Viimeinen mohikaani ja Hiitti. Eli Michael Mannin elokuvissa on ollut kyllä monessa. Ja parissa Walter Hillin filmissä siinä sitten. Näinpä juuri. Ja tosiaan tämä on nyt ainakin ensimmäinen, mitä itse keksin, että on Wes Studin tämmöinen niin kuin lainausmerkeissä päärooli elokuva. Niin, joo, kyllä. Nimikko-hahmoa tässä esittää tosiaan. Myönnettäköön, että tässä tietysti varsinaisena päähenkilönä ovat Jason Patrick ja Matt Damonin näyttelemät unionin sotilaat, jotka sitten tätä tarinan vähän niin kuin astioina ovat, että he kuljettavat katsojan tämän niin kuin Geronimon legendan läpi, mutta kyllä sitä voi aika vakavalla naamalla silti pitää Wes Studia tämmöisenä niin kuin vähintäänkin henkisenä päähahmona tässä. No joo, ja kun nimi on Geronimo ja hän näyttelee Geronimoa, niin kyllä se aika lailla voidaan sopia, että se on päähenkilö tässä. Näin voidaan sanoa. Muissa rooleissa tässä nähdään Robert Duvall ja Gene Hackman, eli tässä on aika kovat näyttelijät kyllä tässä leffassa. Tässä on kyllä kavalkaadia. Tämähän on periaatteessa tätä niin kuin Walter Hillin tosiaan, voisiko sanoa, että niin kuin isoimman kaaren sitä loppupäätyä. Voisiko sanoa, että kultakauden loppu? No, kultakauden loppua. Kyllä ehkä vähän standing pyörii siinä vielä. Ehkä, se tietysti oli menestyksenä, mitä se nyt oli, ja tällä viisiin tämän tietoja en tullut tarkistaakseni, että miten tämä on pärjännyt silloin aikanaan, mutta tässä näkyy rahaa vielä. Kyllä joo. Tässä näkyy rahaa isolla R:llä. Ja tuosta vielä siis Last Man Standingista, sen jälkeen hän tuli Supernova, niin kyllä mä luulen, että se Supernova varmaan lopetti sen. Niin se on ollut se naula-arkkuun mentaliteetti sitten, että sitten ei ole enää niin kuin isoja budjetteja, on ollut ihan turha ruveta katselemaan ja tälleen. Ja silleen kumminkin, niin kun, jos verrataan noihin kahteen aikaisempaan, Last Man Standingiin ja Supernovaan, niin ne kaksi on kumminkin vielä semmosia, mitenkä se nyt sanoisi, selkeästi tämmöisiä projekteja, että siinä on joku ulkopuolinen voima ollut se, mikä on ollut se ei ole ollut Walter Hill-elokuva niin kuin siinä mielessä, eli Last Man Standing on Bruce Willis elokuva. Niin. Supernova on tämä, että nyt tehdään iso tehostespektaakkeli, kauhuilu. Niin ja oikeastaan Coppola-elokuva. No siis, niin se tuli jälkeenpäin. Niin, siihen. Se on ollut kanssa vähän niin kuin Hillin tavallaan suurimman vaikutusvallan ulkopuolelta ja tälleen, mutta tämä on ehkä niitä niin kuin viimeisiä, että tästä näkee vielä sen, että tässä on John Milius käsikirjoittamassa, on Walter Hill ohjaamassa, tässä puhutaan amerikkalaisesta legendasta ja on tämmöinen revisionistinen westerni siinä suhteessa justiinsa, että tämähän on tullut juuri siihen aikaan, kun on Tanssii susien kanssa ja kaikki tämmöistä, viimeinen mohikaani. Missä on ruvettu katselemaan vähän sitä Amerikan historiaa silleen, että are we the bad guys here? Tuliko mökättua sille historiassa ja tämä menee vähän siihen kaanoniin sitten samalla. Eli niin, tämähän on siis ilmeisesti tosi tapahtumiin perustuva, että mitenkä Geronimo tätä Apassi-komentajaa sitten, vai voiko sitten sanoa komentajaksi? Eipä oikeastaan. Heimon johtajaa sanotaan näin. Sanotaan se Apassi niin kuin tämmöistä niin kuin Apassi-soturi, joka sitten, josta tuli sitten vähän legenda siinä suhteessa, että Geronimohan ei ollut sotapäällikkö tai mikään tämmöinen, vaan hänestä vähän niin kuin muotoutui semmoinen niin kuin legenda, kansansankari. Niin. Kansansankari on hyvä termi, joo. Mutta tässä siis alkaa siitä, että Yhdysvaltain armeija jahtaa tätä ja sitten tämä on niin kuin päättynyt tämä jahti siihen, että Geronimo on suostunut niin kuin antautuvansa. Ja sitten Matt Damon ja sitten tämä Jason Patrickin esittämät nämä Yhdysvaltain armeijasta tulit menee sitten vastaan sitä ja saattaa Geronimon sitten tänne turvapaikkaansa tai tähän reservaattiin, jossa sitten hän viettää aikaansa, en mä tiedä kauan se meni aika, vuosi ehkä kuukausia. Se suhteellisen lyhyt aika loppukädessä, mutta juuri tämä, että reservaattielämään
Geronimo sitten tosiaan omat sotajoukkonsa antautui, koska sai hyvän lupauksen, niinkin sanoakseni. Ja näinhän siinä sitten käy, että politiikka ja byrokratia ja muu vastaava niin menee vähän hyvien lupauksien edelle ja elämä sillä reservaatissa ei olekaan nyt ihan sitten, ihan sitä sitten, mitä sille sovittiin ja näin päin. Ja sehän aiheuttaa sitten intiaanikapinan, josta tulee tämä Geronimo-kampanja sitten, jossa Eli homma lähtee taas alusta, että Geronimo aletaan jahtaa siinä. Kyllä. Ja siinä on keskeisen roolissa edelleen tämä Matt Damon ja sitten tämä Jason Patric. Ja Gene Hackman saa kenkää ja siihen tulee sen tilalle sitten niin sen armeijan osastoa johtamaan. Se, mä en muista näyttelijän nimeä, mutta se sama äijä, mikä on Roadhouseissa, on se Kabakan pitäjä. Muistatko sä sen nimeä? En muista sen näyttelijän nimeä. Mä muistan itse hänet ehkä parhaiten tuosta Kurt Russellin. Oliko se Breaking Point, mikä se oli se, se aavikkoelokuva, missä se auto hajoaa sinne? Joo. Breakdown. Breakdown, kyllä. Breakdown, missä tämä kyseinen näyttelijä näytteli sitä rekkakuskipahista. Joo, kyllä aivan joo. Mutta sehän nähtiin just nyt ihan tässä viime aikoina sitten, en tiedä onko nähnyt, mutta One Battle After Another, tämä Leonardo DiCaprio-filmi, niin se on siinä, niin kuin mä veikkaan, että se on kyllä niin vanhanolainen siinä, että niin saattaa kyllä ukko kohta niin lähteä manan majoille. Aivan. Joo, mutta anyway, kerron nimeä, mammuttielokuva, hienosti kuvattu. Tässä on siis John Ford-maiset miljööt. Niin tämä on varmaan täällä mikä Monument Valleyssa kuvattu sitten. Niin, sen verran se ei tullut tarkistettua asiaa, mutta kyllä niin kuin näyttää. Ei niitä paikkoja maailmassa kauhean monta ole. Kyllä. Joo, ja siis tosiaan se, että tämähän on aivan niin kuin välillä ottaa ihan spektaakkelimaisia liittoja tämä elokuva niin kuin kuvallisessa ja visuaalisessa kerronnassa. Joo, ja siis näin isoja joukkokohtauksia. Siinä on paljon niin kuin ihmisiä ratsailla ja ne ratsastelee ammuskelee toisiaan. Ja hyvät muuten, täytyy sanoa erikoismainintana, että siis nämä aseiden äänet on tässä niin kuin poikkeuksellisen jykkivät. Taas kerran se Pekolta opittu äänisuunnittelu, se on läsnä ja vahvasti. Ai saakeli, joo kyllä. Mutta tämä on ehkä sillä lailla, tämä on varmaan aika paljon niin kuin tämän oman tai siis oman tositapahtumiensa sinänsä niin kuin NS-vanki, että niin kuin, mä en tiedä, mä ehkä vähän niin kuin kyseenalaistan sitä, onko tämä niin kuin hyvin sovitettu tämä tarina. Siis tämä on hirveän tämmöinen mietiskelevä välillä ja sitten tässä on paljon näitä niin kuin replikointia, vähän niin kuin suuria puheenvuoroja on. Joo, siis sanoa, että vähän niin kuin liian vähän tekoja, kun sitten taas liikaa puhetta. Niin miten on mieltä? No siis tämä muistuttaa mua hirvittävän paljon Michael Cimino Heaven's Gateista. Niin kuin siihen nähden, että sillä erotuksella toki, että se oli sitten semmoinen niin kuin spektaakkelisanan varsinaisessa merkityksessä. Tämä oli vähän lyhyempi. Tämä oli vähän lyhyempi, joo. Ja siinä suhteessa vähän pienempikin, mutta just se sisällön rakenne on mun mielestä siinä mielessä hirveän samanlainen, että tässä ei ole varsinaista niin kuin alku, keskikohta, loppu juonta siinä suhteessa. Totta kai se on tämä Geronimon kaari, mikä se on todellisuudessa, mutta se, että tässä panostetaan enemmän nimenomaan siihen legendan kertomiseen, eli toisin sanoen se on vähän niin kuin tämmöistä folkloristiikkaa enemmän. Ja sitten siellä on välissä näitä Walter Hillille ominaisia väkivallan pyrskehdyksiä. Kyllä, ja hei muuten, John Milius on käsikirjoittanut. No siis Miliuksen käsikirjoitus on ihan, se on ihan niin kuin sillä, se dialogihan tässä on ihan huippuluokkaa. Joo, se kyllä kuulostaa ihan just siltä, että nämä meidän on John Miliuksen kynästä nämä repliikit kyllä. Vaikuttaa, että vihamieliset ovat suutahtaneet teihin. Joo, kyllä, joo. Mutta kyllä siis, mitähän tästä nyt sanoisi sillä lailla, että niin kuin siis, vähän turhan niin kuin ehkä paatoksellinen siis sinänsä. Ja okei, mä tajuan, että tämä on tätä aikaa, kun aletaan niin kuin miettimään niin kuin Amerikan tämmöinen omatunto, niin kuin Yhdysvaltain omatunto tulee peliin, että niin kuin, mitä tuli tehtyä sitten. Halutaan niin kuin pay respectia, niin kuin tämmöinen tribuuttia sille, että mitenkä on intiainen kohdeltu. Joten tällaisenään, niin kuin, siis tämä ei ole kauhean niin kuin high note tarina. Niin kuin. Ei, siis tämähän on todella tämä kertoo häviämisestä. Tämähän on siis se häviämisen teemahan tässä on. Niin. Siis se on niin rajusti siellä läsnä, että tässä
Siinä missä on, tiedätkö, 60-70-luvulla westerneissä, kun ruvettiin tosiaan spagujen ja tämmöisten jälkeen, Peckinpahien jälkeen, ruvettiin niinku tekemään likaisia elokuvia, että ne alkoi olla tosi ilkeitä ja nihilistisiä, loput alkoi olla julmia ja väkivaltaisia. There's no happy endings -meininkiä. Tässä on juuri semmoinen meininki, mutta ilman, että siinä on lopussa vaan vitumoista verenvuodatusta. Et ei ole tämmöistä niinku bloody porch-ammuskelua hurjasta joukosta. Mutta on just tämä, että intiaanit kuljetetaan junalla kirjaimellisesti koko mantereen läpi isoon vankilaan. Ja siinä auringonlaskussa. Ja siinä käydään läpi hyvin tarkkaa sitä, että miltä se nyt tuntuu, kun oikeasti hävittiin. Ja tuhatvuotinen kulttuuri on tuhottu yhdessä yössä. Se niin kuin kirjaimellisesti sanoo näin tämä elokuva. Kyllä. Ja siinä on vähän se, niin tiedätkö, että tässä on, tuntuu, että tämä loppu vähän niin kuin, tämä ei ole kauhean ytimekäs elokuva siis sinänsä, että tässä on paljon semmoisia kohtia, että okei, että mitähän tässä niin vielä tapahtuu tällä. Sitten se tuntuu, että se jatkuu vielä vähän liian pitkä, niin kuin, tiedätkö, joku semmoinen piste siihen, että okei, nyt that's it. Mutta tämä vähän niin kuin viipyilee turhan paljon. Mun mielestä ainakin tuli semmoinen fiilis. Tämä oli siis ensimmäinen kerta, että mä olen ikinä nähnyt tämän elokuvan. Mä en muista, että mä olisin koskaan nähnyt tätä aikaisemmin, että niin kuin mulle on uutuus kyllä. Mä oon yhden kerran nähnyt aikaisemmin ja siis sanotaan näin päin, että mä pidin tästä enemmän tällä kertaa ihan sillä, että nyt tässä ehkä huomasi enemmän sen, että elokuvan nimihän on Geronimo, an American Legend, niin tosiaan siinä se tavallaan toi nimi kantaa ehkä tämän elokuvan läpi siinä suhteessa, että kun me ruvetaan miettimään amerikkalaista historiaa, amerikkalaisia legendoja, niin ne on yleensä, varsinkin tämmöiseltä aikakaudella, niin kun ruvetaan muistuttamaan nimenomaan just sen lainvalvojista ja lain suojattomista, karjapaimenista, kaikista tämmöistä. On Wyatt Earpit, Jesse Jamesit, amerikkalaiset legendat. Niin tämä tosiaan se, että tämä käydään nimenomaan sen alkuperäisen amerikkalaisen legenda tietyllä tavalla, mikä myös sitten on samalla muovannut tätä niin kuin maahanmuuttaja valkoihoisen amerikkalaisen tuomaa kulttuuria sitten. Et siinä on, mun mielestä tässä on hyvin paljon kaikkea semmoista, mikä kytee tuolla pinnan alla. Se, missä tämä vähän ehkä mun mielestä epäonnistuu tämä elokuva, on just tosiaan toi, että siitä puuttuu semmoinen isku tietynlainen, että se silloin kun aseet laulaa ja siellä meininki on tiukkaa, niin se on tiukka ja sitä on ilo katsella. Ja se kaikki se syvällisyys ja kaikki tämä niin kuin ajatus, mikä siellä tosiaan pinnan alla on, se ei syyttele, se ei osoittele sormella, se näyttää asiat silleen periaatteessa objektiivisesti, että katsoja itse saa ruveta niin kuin miettimään siitä, että if it walks like a duck, if it quacks like a duck, must be a duck, tyylisesti ajatellen sitä katsomista. Eikä se ole tämmöistä niin kuin tanssii susien kanssa tyylistä päähän hakkaamista, niin, että siis, uskon nyt, näin se on. Niin, ja siis sepä se, että nämä kaikki hahmot tässä, niin kun, tässä ei ole menty siinä, missä yleensä niin kun mennään semmoinen, että aita on matalinen, että meillä on niin kun selvästi joku pahis tässä. Tässä oli monta hahmoa, että mikä voisi olla. Tämä Robert Duvallin, tämä palkkiometsästäjä, mikä työskentelee USA-armeijalla. Ja sitten myös Gene Hackmanin hahmo. Ja Gene Hackman on tehnyt jopa lännen elokuvissa monta tämmöistä kusimunan roolia kyllä. Mutta tässä ei mennä siihen, että kukaan olisi semmoinen pahis, tämmöinen antagonisti, ja siis semmoinen, mitä katsoja vihata. Ja mä veikkaan, että toi on niin kuin John Miliuksen kässäristä peräisin. Hyvin kyllä. Vahvasti veikkaan samaa, kyllä. Ja siis tosiaan se, että tässähän on siis kohtaus, missä Jason Patric ja Robert Duvall tosiaan vähän ovat siinä tukkanuotaisilla, eivät mitenkään nyt räyhää toisilleen, vaan ovat ilmiselvästi vähän niin kuin napit vastakkain, että minä en oikein nyt pidä sinusta ihmisenä. Ja Jason Patric sit menee jossakin vaiheessa vähän vittuilleen sanomaan Duvallille, että minä voisin oppia hyvin helposti vihaamaan sinulta. Ja Duvall vaan vastaa siihen tosiaan kommentoimaan, todennäköisesti. Että se on ihminen, se Duvallin hahmo on ihminen, joka kantaa sisällään todella paljon vihaa apasseja ja intiaaneja kohtaan ylipäätään. Mutta hän ei ole mitään niin kuin sadisti, semmoinen vaan. Siinä ei ole kumminkaan niin kuin mitään tämmöistä just sarjakuvamaista mustavalkoista hyvä paha asetelmaa, vaan että siinä on vajavaisia ihmisiä vähän niin kuin leikkauksena elämästä itsestäänsä ja kaikki tämmöiset asiat tekee just se, mistä aikaisemmin puhuin, että sinne jää semmoinen pinnan alle vähän niin kuin kytemään jonkunlainen tämmöinen, niin kuin, että mä tulen todennäköisesti palaamaan ajatuksessa tämän elokuvan pariin vielä parin päästä uudestaan, eli niin kuin, se on merkki
merkki tietyllä tavalla poikkeuksellisesta elokuvasta. Kyllä joo, ja siis se, että niin kuin mä sanoin, että mä oon tätä ennen nähnyt, niin siis huolimatta siitä, vaikka mä olen sitä mieltä, että vähän ehkä puuttu jotain sillain niin kuin semmoista, mikä pistää sen klassikkoasteelle. Siitä huolimatta, tää oli hyvä filmi. Tää oli hyvä filmi, tää ei todellakaan tuntunut pitkäveteiseltä, ja tän jakso katsoo kyllä ihan helposti niin kuin alusta loppuun. Ja tää varmasti niin kuin jää, niin kuin Jere sanoi, niin varmasti jää niin kuin mieleen sitten, ja sillain niin kuin, tää varmasti avautuu vielä paremmin, kun se katsoo uudestaan. Tämmöinen justiin tämmöinen hahmojen niin kuin tämmöinen tietty monitasoisuus, että niin kuin, nythän tuli paljon tämmöistä monologia tästä jännältä intiaalilta. By the way, tässä muuten puhutaan tätä Chikkuarana, Shirikahua, intiaanikieltä, niin tässä oli pitkiä pätkiä, mikä oli sillä puhuttu. Ja sitten, niin sitä haluan sanoa, että niin kuin varmaan niin kuin avautuu paremmin ja tässä niin kuin hahmot avautuu paremmin, kun tämä katsoo toisen kerran kyllä. Joo, ja siis sanotaan tälleen, että tämä on kyllä semmoinen elokuva, että tuossa nyt katsoin tosiaan takakannessa, että 2,35 jaettuna yhdelle suhteella on tämä kuvattu ja tälleen, että se tosiaan nyt kun sitä rupeaa miettimään jälkeenpäin, että mitenkä niin kuin oikeasti hienolta tämä näytti. Että se mitenkä vakuuttavaa kuvaa siellä ja tuli. Mikä maisemat saakeli. Oi. Kyllä siinä väkisinkin tulee semmoinen fiilinki, että tämän parin haluaa vielä joskus palata uudestaan. Että se ei jää hyllyyn pelkästään sen takia, että kerää Walter Hill elokuvia. Vaan ihan sen takia, että damn man antaa sen muhia siellä omaa aikansa ja joskus tulevaisuudessa otamme sen uudelleen katseluun ja ehkäpä olemme siinä vaiheessa vähän enemmän löytäneet siksi. Joo, ja tuossa tuli vielä mieleen ihan loppukaneettina vielä tähän. Niin siis tuli mieleen monissakin tapaa myös toi John Fordin Shark-herssi. Eli aihepiiri ja sitten varsinkin tämä miljöö, missä tämä oli kuvattu. Niin ja tämmöinen justiin niin kuin, kuinka on taltioitu maisemat, niin Shark tulee mieleen. Joo, ja siis ylipäätään just tämä niin kuin Stagecoachista tämä John Waynein kuuluisa karbiinikiväärin käsittely, että sehän on hyvin vahvasti läsnä. Että esimerkiksi se kohtaus, mikä törkeä hieno kohtaus, missä Jason Patrick ihan tuolla niin noin vaan kaataa hevosen ja käyttää sitä suojana tulitaistelussa. Ja mä en muista ikinä nähneeni missään elokuvassa, että kukaan tekisi tolla lailla. Se kiskasee hevosta tosiaan siitä, miksei se ole ohjasta. Ohjaksista joo. Niin, ja siis nimenomaan sillä tavalla, että se on sen selässä. Eli se onnistuu sen tekemään jotenkin niin vaivattoman näköisesti. Se hevonen tottelee sitä ja menee makaamaan maahan. Ja sen jälkeen Jason Patrick menee sen taakse suojautuu ja niin kuin alkaa ammuskeleen kiväärillä. Onko tämä ollut joku juttu niin kuin, tiedätkö, tämän aikaisessa kombatissa? No, sanotaan näinpä, että se sen verran niin kuin sulavasti sieltä tuli, että minä en oikein jaksa uskoa, että se olisi niin kuin ihan feikattu vaan tätä varten. Ja just kun se ampuu sille karbiinilla ensimmäisen kerran, se hevonenhan säikähtää, meinaa nousta ja samaan aikaan kun se tähtää sillä kiväärillä toisella kädellä vaistomaisesti vaan painaa sitä kaulaa alas, että etpä nyt nouse mihinkään. Että ja vois kuvitella, niin vaikuttaa treenatulta asialta. Ja voisi kuvitella, jos meillä on käsikirjoittana John Milius. Tämä mies, jos kukaan, tietää nämä jutut. juurikin näin. Että Heitä arvosan. Mä sanon turvallisen 3,5. Siis mä olen koko ajan vähän makostellut, että menisikö se sinne 4 puolelle, mutta ehkä se menee siellä sitten parin päivän päästä, kun se on kytenyt siellä vähäsen, mutta 3,5 on niin kuin silleen. Joo. Mä annan ensivaikutelma, 3 tähteä, että niin kuin, kyllä tämän tulee joskus varmasti katsottua vielä uudestaan. Ja kyllä mä odotan, että silloin se uppoo paremmin, kun tietää, vähän odottaa, osaa odottaa vähän, että mitä siinä on tulossa. Kyllä. Sitten hei, katselimme ihan vahingossa toisen Westudi-elokuvan ja tasan 10 vuotta myöhemmin tehty elokuvan Undisputed. Eli 2003 vuodelta sitten ja toinenkin Wes tässä näyttelee, tai Wesley Snipes. Kyllä, juurikin näin. Tämä oli vähän tämmöinen vahinko double feature siinä suhteessa, että Wes Studi tosiaan tuplana, mutta olin unohtunut, että hän on tässä. Tämä oli kans leffa, mitä mä en muista ikinä nähneeni. Eli tämä on tämmönen vankilatarina. Ja vankilaan joutuu tämmönen nyrkkeilysankari, World Heavyweight Champion, Iceman, eli Ving Rhames. Mikä se oli, Charles? George Chambers joutuu vankilaan ja räiskauksesta, jota hän ei ainakaan omien sanoinsa mukaan ole tehnyt sitten. Ja tämä on semmoinen maximum security vankila, missä sitten niin kuin no nonsense, tämmönen keskellä
keskellä aavikkoa. Ja sitten siellä vankilassa sattuu olemaan Wesley Snipesin esittämä se Monroe-niminen nyrkkeilysälli kanssa, että se on ollut 10 vuotta linnassa ja totta kai sitten kun nämä 2 jätkää tapaa ekan kerran heti siellä ruokalassa, niin siellä tulee vähän tämmöistä niinku nokittelua siinä. Ja sitten ei aikaakaan, kun sitten vankilassa oleva mafiapomo sitten, jota esittäni muuten toi Peter Falk. Peter Falk, Columbo itse. niin olisiko se viimeinen rooli? Ei ollut, mä tarkistin asian. Mua rupesi mietittämään tää kanssa, että niin. ei se hirveän montaa enää tämän jälkeen tehnyt, mutta ei ollut viimeinen. Niin. Mutta tämä mafiabossi niin päättää keksiä näin, että kun se on nyrkkeilyfani, että ei saa että täällä vankilassa muuten järjestetään huippusalainen nyrkkeilyturnaus sitten, missä on 2 tämmöistä isoa legendaa, niin nyt minä haluan nähdä, että nämä iskevät yhteen. Iceman vastaan Monroe sitten on tulossa, eli vähän niin kuin Rocky-elokuva, mutta siis vankilamaailmassa sitten. Ja, no niin, sä olit aikaisemmin nähnyt tämän. Mä oon nähnyt tämän 1 kerran aikaisemmin ja mielipide ei ihan hirveästi muuttunut. Tämähän on loppujen lopuksi aika yksinkertainen palakakkua, niin sanotusti. Aika about niin kuin koko juoni oli tässä. Mitä aika lailla joo. Siis tässä on paljon hyviä asioita. Sitten tässä on hyvin paljon semmoista, että urheiluelokuva ei ole minun genre. Silloin kun tulee tosi hyvä urheiluelokuva, niin pidän kyllä ihan suunnattoman. Tykkääksä sä Rocky-elokuvista? Ensimmäinen on ihan oikeasti tosi hyvä. Se nimenomaan... 4. Jesus fucking Christ. 4 on parasta. Me voimme keskustella tästä tarkemmin myöhemmin, mutta 4 ei ole ehkä ihan niin hyvä tämmöiselle perinteisille elokuville. Niin. Joo. Mutta joo, siis tosiaan se, että urheiluelokuva loppujen lopuksi hyvin perustasoinen semmoinen, mutta yksi, mistä mä pidin niin kuin siltä kannilta, että minkä takia tämä kallistuu ehkä sinne parempien urheiluelokuvien puoleen, on se, että tässä ei ole semmoista ylimääräistä paskaa ihan hirveätä määrää. Tiedätkö, että niin kuin just tyyli, jos ajatellaan tämmöistä perus Hollywood-dramatiikkaa, niin semmoisen huomattavasti huonomman elokuvan puitteissa Peter Falkin mafioso, niin kun se rupeaa järkkäämään tätä vääntöä näiden 2 välille, että se fight nyt pitää saada tapahtumaan, ja sitten kun tulee vastoinkäymisiä, niin se olisi todennäköisesti ollut jo huonommassa elokuvassa se, että nyt nämä tyypit ei halua tapella täällä. Ja sitten se keksii jonkun tämmöisen kiristyskeino, että nyt se voi pakottaa ne fightaan keskenään. Ja... Siis siinä voisi olla sillä, että siinä jommalla kummalla tai kummallakin on joku niin kuin sweethearts, back home. Your daughter, we have your girlfriend tai jotain tämmöistä. Just näin kyllä. Ja tässäkin muuten jännästi tässä elokuvassa, kuten myös tässä, niin nämä hahmot on aika neutraaleja. Siis siinä mielessä, että niin kuin, ei ole mitenkään mustavalkoisia. Niin kuin kumpikaan näistä ottelijoista ei ole mitenkään niin kuin, tiedätkö, selvästi hyvissä tai selvästi pahissa, vaan molemmilla on niin kuin, omat tämmöiset niin kuin, tiedätkö, vähän niin kuin, tiedätkö, oma lehmä ojassa ja siis niin kuin, tiedätkö, niin kuin luurankoja kaapissa. Ja tässäkin on siis sellainen jännästi, mikä mun mielestä vähän jää auki tässä kokonaan. Tässä leikataan väliin näitä, että niin kuin se muija, mikä syyttää sitä, että tämä Ving Rhames olisi raiskannut sen, niin näytetään niitä televisiohaastatteluja. Ja se jää ihan auki, että oliko se nyt sitten oikeasti raiskannut. Se on ihan vakuuttava se muija siinä, mutta se halusi $75 miljoonaa tältä nyrkkeilysankarilta, joka muuten by the way on aika lailla Mike Tysonin oloinen kyllä ihan niin kuin habitukseltaan ja niin kuin oikein elämän tapahtumiltaan. Niin, että oliko se sitten syyllinen, se ihan tahalteen jää vähän ilmaan. Olisiko tämä tarina toiminut ilman sitä? Kyllä mun mielestä. Se on kokonaan pois tämä niin raiskausjuttu, mutta sitten on se ehkä ollut vähän liian lyhyt, koska tämä oli tällaisenäkin aika lyhyt. 82 minuuttia, kun katsottiin lopputekstit alkoi. Niin. Joo, sanotaan näinpä, että esimerkiksi tuo aspekti on semmoinen, että mä oon ihan tyytyväinen, että se on siellä, koska sinne ei anneta ihan liikaa sitä painoarvoa niin kuin juonellisena elementtinä. Mutta se myös alleviivaa juuri sitä näiden hahmojen tietynlaista epätäydellisyyttä siinä suhteessa. Että... Niin, ja siis sellainen monisyistä. Niin. Ja siis semmoinen, että tiedätkö, katsoja saa itse määritellä se. Se on niin kuin vähän pohdittavaa. Jos se olisi niin sillä tavalla, että se nainen syyttää sitä raiskauksesta ja Ving Rhamesin hahmo olisi sitten sillä tavalla, että se ansaitsi sen tai mitään tämmöistä, niin okei, sitten katsojalla on mielipide. Se selkeästi asettuu todennäköisesti Ving Rhamesia vastaan, koska se on vastenmielinen raiskaaja, joka teki sen tahallaan. Niin, nyt kun se jätetään täysin auki, että onko sitä edes tapahtunut, niin
se ei sanele sitä katsojan kokemusta siitä hahmosta, vaan se muodostaa oman henkilökohtaisen mielipiteensä sen perusteella, mitä se näkee. Ja esimerkiksi just tässä on tämä hieno kohtaus, missä Wesley Snipes ja Ving Rhamesin hahmot kohtaavat ensimmäistä kertaa siellä vankilaan ruokalassa. Ja tosiaan siinä menee heti sitten vähän tämmöiseksi vähän tosiaan kikkelin mittailuhommiksi ja tälleensä, niin taas kerran huonommassa elokuvassa se tehtäisiin selkeästi ilmi, että okei, Ving Rhames on nyt se ylimielinen pahis tässä ja että se, joka tulee kyllä se vähän tässä oli. Kyllä se vähän oli tässä. Kyllä se on, mutta sitten tosiaan se, että vastapainoksi Wesley Snipes ei ole mikään tämmöinen niin kuin strong silent type silleensä, että I don't wanna fight. Niin, se on heti, että se vittu tapellaan. Mitä vittua, rupee hyppimään nenillä, tuu sitten. Niin, ja sitten se vie niin kuin näillä sanoilla, että I'm the champion here, I'm the champ here. You may be champ outside, but I'm the champ here. Niin, että se on niin kuin tosiaan, siinä heti mennään tähän niin kuin voittamisen tahtoon ja tosiaan siihen painoon. Ja siinä mielessähän nämä on tosi hyvä vastapari tälleen double featureina, että meillä on elokuva, mikä kertoo totaalisesta tappiosta, niin törkeästä rökäälle häviöstä kuin vaan voi olla. Ja sitten taas puolestaan meillä on elokuva, mikä kertoo siitä, että mitenkä niin sitä voittoa lähdetään tavoittelemaan ja mikä lasketaan voitoksi ja kumpi on isompi voittaja. Ja sepä se, että niin kun menemättä nyt spoilereihin, jos joku ei ole nähnyt tätä ja haluaa nähdä tämän, niin siis tämähän on periaatteessa päättyy niin kuin siis positiivisella tavalla niin kuin miltä tahansa kantilta laskettuna, että oliko sillä väliä kuka voitti sitten, koska kaikki voitti periaatteessa tässä. Lopuksi, loppukädessä sitten. Niin. Ja siis ihan mielenkiintoinen ratkaisu tässä ja se pitää sanoa, että mun mielestä varsinkin siis Wesley Snipes vetää todella hyvä rooli. Vittu, se on cool siis tässä. Todella cool roolisuoritus ja siis semmoinen niin tekisi mieli nähdä niin kuin enemmänkin tätä hahmoa, niin kuin, että kun se pääsee linnasta, okei vittu, mä rupean nyrkkeilemään taas. Ei, mutta siis tosiaan tämä on näitä yksiä tämmöisiä elokuvia. Tämähän oli vähän siinä Wesley Snipesin alamäkivaiheessa niinkin sanokseni, että siellä alkoi olla pikkuhiljaa hommat mennä vähän straight to video osastolle ja tälleen. Samoin niin kuin Walter Hillilläkin sille, että pieni alaspäin suuntautuminen oli jo alkanut tosiaan Supernovan jälkeen ja näin päin. Mutta se on hienoa nähdä, että Snipes tässäkin, se antaa oikeasti kaikkeensa, että se panostaa hirveän paljon siihen näyttelijän siis työhön. Ja vähäeleinen, mutta mun mielestä niin tosi monitasoinen. Vakuuttava, monitasoinen rooli, mutta niin sillä puhuu vähän, mutta sanoo paljon kyllä. Kyllä, juurikin näin. Ja tosiaan kyllähän tässä näkyy aika vahvasti myös aikalainen iso hitti Kylmä rinki. Joo! Ilmiselvästi inspiraation lähteen. Siinä puhuttiin, kun katsottiin tässä, että tämä on vähän niin kuin pidennetty jakso Kylmää rinkiä. Ihan siis kerronta tavaltaan, että miten hahmot tulee, kuinka nopeasti se on kerrottu, että okei, tämän tausta ja tämän tausta. Paljon hahmoja ja se, niin kuin se leikkaustyyli on just, ja vähän niin kuin semmoista efektiä, mistä en välttämättä välitä sillä lailla. Ja sitten välillä se kuva on niin kuin mustavalkoista, kun se on niinku takaumassa. Ihan niinku Kylmä ringissäkin kyllä. Ja sitten se jopa se niinku se vankila-alue näyttää niinku ihan Emerald Cityltä kyllä, että kyllä siis huomaa, että siihen aikaan se on ollut kova juttu ja varmasti Walter Hillikin on sen kyllä nähnyt. On juurikin näin, että se on ollut varmasti vahva inspiraation lähde, että sen näkee kyllä Sokea Otallaankin. Ja hei, Kylmä rinki on yksi parhaita TV-sarjoja ikinä. Se on saakeli jees. Voisi sitä olla huonompiakin inspiraation lähteitä. Siis todellakin joo. Ja hei, se pitää mainita, että siis tämä tietysti johtaa kaikki tämä tauhka niin sitten tuohon niin nyrkkeilyotteluun. Niin mun mielestä se oli tosi hyvin tehty. On. Ja se näyttää aidolta, me molemmat ei olla nyrkkeilyihmisiä, mutta niin kuin, se näyttää tosi hyvältä nyrkkeilymatsilta kyllä. Ja mun mielestä se etenee tosi dynaamisesti, miten se pitääkin tämän tyylisessä elokuvassa edetä. On joo, ja siis tosiaan just tämä niin kuin sanottu, kun ei tässä itse ei ymmärrä nyrkkeilystä niin kuin yhtään se enempää kuin apina aivokirurgiastakaan, että tosiaan, mutta sitten just siinä näkyy tämmöisiä kohtia, että Wesley Snipes saa ensimmäistä kertaa pudotettua oikeasti lujan iskun Ving Rhamesiin, niin se tulee siitä, että Ving Rhames lyö todella ison lopetuslyönnin ja Snipes väistää sen. Ja sitten vetää se käytännössä katsottuna suojaamattomaan kohtaan niin täysiä kuin olla ja vaan voi, että
jopa minä tajuan sen verran, että toi on semmoinen lyönti, millä voitetaan ottelu. Joo, käänteen tekevä kyllä. Kyllä, että siis tosiaan tämmöisiä juttuja siellä on ja ennen kaikkea se, että vaikka tässä elokuvassa on hyvin paljon semmoista aikalaiselle olennaista flashileikkausta ja kamera heilohtelee ja tälleen, mutta sitten kun mennään siihen viimeiseen fightiin, niin se sotku ja heiluminen tulee tasan tarkkaan siinä vaiheessa, kun me mennään niin kuin tosi tiukalle lähietäisyydelle. Mutta heti kun me kuva ottaa vähäkään laajuutta, niin se on todella rauhallinen, tarkka ja pitkiä yksittäisiä ottoja. Että siinä annetaan katsojan oikeasti nähdä, mitä täällä tapahtuu. Ei ole mikään itsestäänselvyys tuohon aikaan. Ei todellakaan. Ja siis, sitä mä just kehuin siinä, että siitä saa selvää. Se on ja se etenee dynaamisesti ja sä tajuat siinä, vaikka ei nyrkkeilyihmisiä olisikaan. Tajuaa, mihin se on menossa. Sitä me ei tajuttu, että minkä takia siellä vankilassa, mikä se on huippusalainen nyrkkeilyturnaus, maximum security vankila, minkä takia se yksi äijä selostaa sitä mikrofoniin, tiedätkö, radioa. Miksi se selostaa sitä? Ja minkä takia nyt jotain mafiosoäijä, jotka ei todellakaan ole vankeja siinä, vaan ne oli ulkopuolelta, mikä tuli vierailemaan tätä Peter Falkia katsomassa, niin ne oli kanssia katsomassa. Siis vankilan sisällä, maximum security vankilan sisällä, siis siellä vankien oleskelutilassa. Mutta joo, eikä. Se on sitä elokuvan. Se on movie magic. Joo. Tämähän sai 3 jatko-osaa, mun ymmärtääkseni on ollut Undisputed, sitten se Buika, Undisputed 3 ja 4. Mä oon mun mielestä nähnyt, se on jompikumpi 3 tai 4, minkä mä oon nähnyt, missä on siis toi Scott Adkins. Niin. Mutta niillä nyt ei ole kauheasti tämän elokuvan kanssa mitään tekemistä, paitsi se, että se liittyy jotenkin vankilaan ja turnajaisiin, mutta ainakin se Boika-elokuva, mikä mä näin, niin ei, se oli kyllä enemmänkin sitten mixed martial arts kuin sitten tämmöistä rehellistä heavyweight nyrkkeily-iskujen vaihtoja kyllä. Onko sä niitä nähnyt mitään? En ole. Mulla on vähän semmoinen kutina takaraivossa, että mä en ole tainnut ihan liikaa menettää. Että kaipaan on kaljanjuonnin yhteydessä hörhör-illassa menisi hyvänä perustoimintaleffana, mutta en nyt varsinaisesti ole hengitystäni pidättämässä. All right. Mä oli tosiaan eka kerta, kun näin tämän elokuvan, mutta tää oli oikeastaan just sitä, mitä mä odotin tehdä. Mä annan tälle solid 3 tähteä tällekin täysin kyllä. Sama, solid 3. Joo, mulla ei ole silleen pahaa sanottavaa tästä, mutta then again, ei tää nyt varsinaisesti. Tämä ei jää kytemään sinne pinnaan. Joo, ei. Kyllä tämä siis, vaikka mä annan tällekin saman arvosanan, tämä on mun mielestä silti parempi elokuva. Tosin tämä oli ehkä, meikäläistä enemmän puhuttelevampi elokuva. Siis tämä on vähän tämmöinen trashy ja siis semmoinen kamppailuelokuva kyllä, mutta sama arvosana silti. Ja siis se pitää vielä sanoa, että nyt katsottiin tästä DVDltä ja mun mielestä Kino Lorberilta tuli 4K-julkaisu tuossa alkusyksystä, niin en mä sitä vaan. Ei ole sillä että tekisi olisi himis, että ei, kyllä tää on tämmöistä hyllykamaa, että pitää 4K-kuvalla, tää on ehdottomasti nähtävä kyllä. Kyllä. Ei ehkä ihan semmoista, mutta ihan kiva, että nyt tuli nähtyä kyllä tämäkin. Juurikin näin. Ihan sen verran on sanottava tälleen ohikiitävänä sivuhuomioon, että alkuperäinen Scanboxin Suomi-julkaisu, tämä on varmaan 20 vuotta, yli 20 vuotta vanha. Joo, ihan varmaan. Niin. Et siis 2001 on vuosiluku tuolla. Eiköhän tämä about samoihin aikoihin ole tullut DVDllä Suomessa. Niin, eli toisin sanoen yli 20 vuotta vanha, niin hämmentävä hyvä kuvanlaatu. Joo, ihan ok. Semmoiseksi, että on se puuron määrä, mitä on tämmöisissä yleensä nähnyt. Niin joskus voi olla. Jos verrataan about samoilta ajoilta, vaikka se Saturn Comfort DVD, niin huijaa. Mutta toisaalta se ei ole reilua, koska Saturn Comfort, niin sehän on vähän vanhempi elokuva ja siis ilmeisesti huonosti säilytetty elokuva kyllä, mutta tämä oli tämmöinen nyt ja sillä mennään. Ennen kuin mennään 2 viimeiseen elokuvaan, mitä te varmaan olette odottanut siinä, niin keskustellaan vähän näistä niin sanotuista name-droppaus-elokuvista. Kyllä, siis varmasti joku teistä jossakin vaiheessa mainitsikin ääneen sen, että tosiaan voi pojat, voi veljet. Nyt käydään läpi näitä mitä jäi. Niin, eli Brewster's Millions, eli tämähän on varsin lupaava konsepti. Siis siinä, että meillä on Richard Pryor, joka on ehkä kuumimmillaan siihen aikaan 80-luvun puolivälissä. Tämä oli 85 vuoden elokuva muistaakseni
Joo, kyllä. Ja sitten John Candy myös, joka on siinäkin vähän niin kuin nouseva tähti kyllä. Tässä. Ja ideanahan on tässä se, että Richard Pryor perii 30 miltsiä tai pikemminkin perii 300 miltsiä, mutta ehtona on se, että saadakseen 300 miltsiä hänen pitää tuhlata 30 miltsiä kuukauden sisään, niin kuin 1 000 000 per päivä ja 800-luvun dollareita, eli niin kuin se on aika nykyinflaatioon nähden, niin kuin, mitä se on, 15 miljoonaa per päivä. Tälleen 2020-luvulla. About semmoista. About semmoista. Eli tämä elokuva on vanhentunut monella eri tapaa, mutta myös niin kuin tälleen monetaarisessa mielessä muun muassa. Mutta joo, siis sä oot nähnyt tämän ja mä oon nähnyt tämän. Mulla on kyllä siis tosi kauan aikaa sitten, kun mä oon nähnyt tämän, mutta niinku, siis tavallaan niinku, tässä on niinku hyvä idea. Mä tykkään tästä. Niinku, aina tämmönen vähän niinku, hullu haaste, mikä jonkun pitää suorittaa, ja sillä on joku kaveri siinä, ja molemmat saadaan valmiita miehiä. Mutta kun tämä ei oikein mene perille missään vaiheessa. Tämähän on siis screwball-komedia. Alun perin tämä on varmaan samasta aiheesta tyyliin 5. uudelleen tulkinta. Heitä vaan hatusta, mä en muista ulkoa, mutta tämä on niinku kuuluisimmillaan ollut way back when 40-luvulla, jossa jos mä oikein muistan, Dick Powell oli tässä pääosassa siinä 40-luvun versiossa. Ja noista ei kyllä kuullutkaan noista aikaa. Korjatkaa, jos mä oon väärässä, mutta näin minun ulkomuistini sanoisi. Mutta Any Which Way, niin tämä tosiaan on niinku Walter Hillin tämmöinen hyvin välityöelokuva. Mä muistan joskus lukeneeni jostakin, että Walter Hill sanoi ääneen, että hän teki tämän tasan tarkkaan sen takia, että voisi tehdä Extreme Prejudicein seuraavaksi. Että se tuli 86. Niin, että tämä olisi saanut rahaa niin kuin sen elokuvan tekemistä varten. Ja tästä elokuvasta ikävä kyllä näkee sen, että vaikka Walter Hill on hyvä elokuvan tekijä kaikin mahdollisin puolin, niin hitto vieköön. Tässä näkyy se, että nyt ollaan gun for hire, että ei muuten kiinnosta sisältö. Että ja siis se, että niin kun Walter Hill on hyvä elokuvan tekijä, mutta hän ei ole komedian tekijä. Ei ole. Hän tekee komediaa silloin hyvällä tavalla, kun siinä jossakin elokuvissa niin on hassuja juttuja. Tapellaan väkivaltakohtauksien välissä. Joo, siis se on eri asia. Varsinaisesti ei tehdä komediaa. On hänen elokuvissaan paljon hauskoja juttuja, mutta niin kun, ei ole sellainen niin varsinaisesti suorasti komediaa. Vähän niin kuin rupesin miettimään, niin mietipä jos Sam Peckinpah olisi tehnyt komedia-elokuva, niin olisiko se ollut kauhean hyvä? No se oli Cable Hawketta. No joo, mutta mä sanoisin oikeastaan, että Cable Hawk ei ole sekään niinku suoranainen komedia, vaan se on ehkä enemmän tämä kulttielokuva. Se on Pekon käsitys komediasta. Huumorista, mutta tämä ei ole mitenkään kulttielokuva. Tämä on nimenomaan... Tämä ei ole mikään Cable Hawk. Ja siis nimenomaan semmoinen niinku, kasarityyli elokuva, komedia, mikä ei ole kauhean hauska. Ja sanonpa vielä semmoisen asian. Tiedätkö, mä tykkään tosi paljon John Candystä. Mutta jos on kantava hahmo jossain elokuvassa, pois lukien vaikka Planes, Trains ja Automobiles, se on hyvä aisapari, mutta se jos on kantava niin kuin omassa elokuvassa, niin se aina vähän on lackluster. Mutta Richard Pryor taas on mies paikallaan, mutta jos nyt väärin muistan, niin tämäkin oli varmaan, no sä oot katsonut sen eilen, niin oliko tässä fakkia? Kirjoitinko tässä? Ei muista. Ei sillä jos sanottiinkin, niin ei niin paljon, että sillä olisi ollut väliä. Mutta kun mun mielestä just Richard Pryorin niin valttikortti on se rääpäsuisuus. Niin siis tästä päästään ehkä oikeastaan siihen, hitto viekö, nyt mä saan tosi paljon vihamiehiä sillä kameran toisella puolella. Minä en pidä Richard Pryorista. Joo. No nyt sait tuon täälläkin kameran edessäkin yhden vihamien perkele. Richard Pryor on mä muotoilen uudestaan. Mä en pidä Richard Pryorista koomikkona. Richard Pryor on draamanäyttelijänä loistava. No entäpä se... Paul Schraderin Blue Collar, jos olette kukaan nähneet. Mä en ole ikinä nähnyt. Mun täytyisi katsoa sitä. Aivan loistava roolisuoritus, ihan törkeä hyvä. Mä tiedän, mulla on niin vittu semmonen, mitä mä en ole nähnyt. Mä haluan nähdä sen. Hieno elokuva kaikin puolin. Yksi Richard Pryorin vähemmän puhuttuja roolia The Mac-elokuvasta, joka nyt ei ehkä ole niinkään dramaattinen, mutta vähän hauskempi, mutta tosiaan niin kuin silti draamaa viittaava, niin helvetin hyvä rooli. Ja sitten nämä kaikki komediat. Kaikki nämä
Gene Wilderin kanssa. Gene Wilderin Eikö kanssa. sä tykkää yhdestäkään? Ne on sika hyviä. No, kun on... Esimerkiksi tää Syyttömät silminnäkijät Venäjä, mikä toi oli toi? Hear no evil, see no evil. Sä tykkää. No mitenkä sä sanois, että eihän ne hirveän hyviä ole. No Okei. Mitä sä annat tähtiä? Sä katsot sen just eilen. 2,5. Hyvänä päivänä 2,5. Mulla oli toi Videospace-arvostelu. Mä olen antanut silloin joskus aikanaan 3 tähteä sinne. Niin mennään sillä sitten. Meillä on tosiaan nämä 2000-luvun elokuvat, mitä me ollaan jätetty keskustelematta. No, Broken Trail on tosiaan tämä TV-sarja, mikä ei nyt käydä sitä enempää sen läpi, koska se on TV-sarja, tokikin minisarja. Se on hyvä. Se on Walter Hillin viimeinen hyvä teos, eli siihen kannattaa paneutua, jos on aikaa. Mutta jos me puhutaan tosiaan näistä viimeisistä elokuvista, niin tosiaan Bullet to the Headin jälkeen tuli sitten tämä The Assignment, jossa on erittäin vakuuttava casti. Esim. Siinä on tosiaan Michelle Rodriguez vetää pääosan siinä elokuvassa, mutta supporttaavassa kästissä me nähdään muun muassa Tony Shalhoub, eli Monk TV-sarjasta tuttu etsivä. Ja nähdään naispääpahis roolissa Sigourney Weaver. Oho, wow, okei. Ja tosiaan tämähän on hyvin sarjakuva, henkinen elokuva, perustuu myöskin sarjakuvaan ja tämä elokuva on ehkä, sanotaanko näin päin, että se on ajastaan jäljessä noin 30 vuotta. Okei. Mutta eikö se voi olla jopa hyvä asia? Teoriassa joo, mutta pojat voi veljet, tämän kohdalla ei. Okei. Ja siis tarinan mukaan, korjatkaa joku jos mä olen väärässä, mutta tarinan mukaan Walter Hill oli 70-luvulla lukenut tämän kyseisen sarjakuvan, mihinkä tämä elokuva perustui sitten jollakin tavalla, ja rupesi saman tien käsittelemään sitten käsikirjoitusta tästä elokuvasta, ja jostain kumman syystä 2010-luvulla päätyi sitten tekemään tämän, ja se kertoo siis tosiaan tarinan ammattitappajasta, joka joutuu pomojensa kusettamaksi, ja sen takia hänelle tehdään sukupuolen vaihtoleikkaus. Jaha. Ja hän sitten naisena joutuu taistelemaan näitä, kostamaan näille hänen entisille pomoillensa. Ja no, aihehan on tasan tarkkaan niin yhtä hellävarainen, miltä se kuulostaakin. Sain heti kiinni, mistä tämäkin Joo, tämä olisi ollut varmaan 70-luvun niin tiedätkö, pulp-exploitaatioelokuvana ihan fine, mutta 2010-luvun toimintaelokuvana, modernina toimintaelokuvana, niin ei. Se on todella lackluster. Tiedätkö, niin mikä me keskusteltiin aikaisemmassa videosta, miten niin Bullet to the Headissä on esimerkiksi semmoinen tietynlainen rehellinen twängi koko ajan päällä. Että siinä on koko ajan semmoinen hyvä fiilis ja kaikki tuntuu silleen, että all right, nyt on niinku tämmöistä vanhan liiton action-meininkiä. Niin Assignmentissa ikävä kyllä ei ole yhtään mitään sellaista. Siinä on tasan tarkkaan tämä ajatus siitä, että tämä päähenkilö nyt kokee suuria dramaattisia tunteita siitä, että hän on nainen. Ja niitä tunteita ei koskaan käsitellä millään tavalla, vaan ne vaan on silleen, että miltäs itsestäsi tuntuisi herätä yhtenä aamuna naisena. No, mitä seuraamuksia sillä on? Ei mitään, mutta silti. Ai jaha, no vai sillä tavalla. No mitäs tämä vaikuttaa mun elämään? Ei millään tavalla, mutta silti. No niin, selvä homma. No, miten sä antaisit arvosanaksi tälle elokuvalle? 2 tähteä. Okei. Ei ihan niinku, siinä on action-kohtauksissa Walter Hill on Walter Hill. Et niinku, myös 2000-luvun Walter Hill on Walter Hill. Että niinku, at least se yrittää ja tällä viisiin ei mitään siinä. Josta päästään siihen viimeiseen elokuvaan, Dead for Dollaria. Joo. Olen ymmärtänyt, että tämä ei mikään kauhean hyvä. Siis mä en ole nähnyt, en edellistä enkä tätäkään nyt sitten. Se on se. Se on tasan tarkkaan se, mitä sä voit kuvitella, että 80 puskeva vanha suosikkiohjaisi tekee vielä kerran westernin. Hän saa siihen mukaan hyvät näyttelijät. Siellä on Willem Dafoe, siellä on Christoph Waltzit ja Badabadoo, mutta hän ei saa rahaa siihen. Ja sitten se on, teepä poika westerni, no minäpä teen westerni.
Ai tämäkö ei menestynyt? No voi pojat, voi veljet, mitäs nyt? No sä oot 80, mitäs luulet? Niin ja siis, okei. Sä tiedät varsin hyvin sen, että niin elokuvan tekeminen se ei ole vanhojen ihmisten hommaa kyllä. Ellei niin kuin, tiedätkö, voida niin kuin pistää joku traileri siihen, että voit ottaa päivuudet siinä varmaan. Mutta Mä en sanotaan näin päin. Mä en sano, että se ei ole vanhojen miesten hommaa, mutta mä sanon, että se ei ole niiden ihmisten hommaa, jotka oikeasti ei vaan niin kuin saa sitä samaa pohjaa, mitä ne sai niin kuin heideinänsä. niin, no. Ja siis pitää muistaa se, että jos Walter Hill hyvinä aikoinaan sai miljoonien budjetit ja viimeiseen elokuvaan se saa 5 markkaa budjettia, niin et sä vittu voi odottaa siltä myöskään niin kuin silleen sitä. Eli sun mielestä kannattaa ohittaa Dead for a Dollar. Ikävä kyllä. Joo. Ikävä kyllä näin. Montako tähteä? Joo, 1,5. Joo. Oliko sulla jotain muuta vielä siihen lisättävää? Ei muuta kuin sen, että kiitos näistä vuosista Walter Hill. Ja nyt puhutaan sitten niistä rakkaista elokuvista vielä viimeisen kerran. Joo, kyllä. Eli siis tänä iltana, nyt kun me alettiin ottamaan Finlandia vodkaa ja juomaan näitä ipoja tai Lahden erikoisaata, niin katsoimme 2 elokuvaa. Eli se oli ensimmäiseksi tietysti tämä ainoa alkuperäinen kansalla varustettu 48 tuntia vuodelta 1982. Joo. Kyllä, jossa sitten Eddie Murphy tekee ensimmäisen roolisuorituksensa niin kuin elokuvan parissa. Eli Eddie Murphy hän oli tähän mennessä tunnettu lähinnä niin kuin Saturday Night Liveista ja sitten myös stand-up-komiikastaan kyllä. Ja oli hirveästi etsinyt sitä tietä, että miten se pystyy breikkaamaan niin kuin, elokuvabisneksessä. Ja tässä oli oikein hyvä aloitus. Aloitus oli tässä ja siis aloitus, joka löi leiville kyllä. Sanoisin vakavalla naamalla, että tämä on tosiaan viimeinen 70-luvun elokuva siinä suhteessa, että vaikka tämä on vuoden 1983 tehty, niin tässä on äärimmäisen vahva 70-luvun estetiikka mukana. Joo. Tässähän elokuvan juoni siis jollakin, joka ei nähnyt tätä, niin on tässä tämä Jack Cage, jota näyttelee toi Nick Nolte. On kovaotteinen kyttä, joka sitten lähtee tämmöistä selvittämään keissiä, koska hänen työystävänsä oli ammuttu siinä yhteydessä. Sitä on tämmöinen rutiinikeikka niin kuin tutkia sitä hotellia tällä. Joo, tämän verran mä haluan, sori että mä keskeytän, mutta mä tämän verran haluan lypsää tätä asiaa, koska tämä on ehkä mun mielestä tämä elokuva esenssi. Jack Cagehän on ihan vaan rivikyttä. Niin kuin periaatteessa ei tämmöinen niin kuin tyyliin niin kuin liikennevalvoja tai mitään tämmöistä, vaan se on niin kuin ihan peruspituun keskivertoetsivä, jolla on alkoholiongelma ja huono itsetunto ja kaikkia tämmöisiä asioita. Että se vaan on, se on vaan niin kuin paskamainen runkkari numero 1. Your everyday fuckhead. niin. Mutta sitten kun se yhtenä päivänä kirjaimesti vahingossa eksyy paikan päälle toisten kyttien keikalle ja sille, että vittu mä kuulin radiosta, että hei hommas kulaa tälleen ja toista kytää tosille, että me nyt Jack helvettiin siitä ihan oikeesti, että hei sua ei kaivata tänne, että sä oot huonoa karmaa. Jack änkää sinne paikalle ja loppujen lopuksi se homma päätyy verenvuodotukseen ja se viimeinen niitti on se, kun Breaking Badistakin nykyään tutun Jonathan Banksin näyttelemä hahmo tokaisee viimeisenä kuolin sanoissaan God damn it Jack, don't give your gun to them. Ja tosiaan Jack sitten antaa sen pistoolinsa näille pahiksille ja ne pahikset ampuu sen Jonathan Banksin paskaksi sinne. Siitä tulee se henkilökohtainen vendetta. Kyllä. Ja että se mies, joka ei ollut ennen yhtään mitään muuta kuin vaan aamuisin kahvinsa viskiä kaatava paskapää, niin yhtäkkiä hänellä on tämä redemption arc. Ja siis se, että hän ei meinaa niinku jättää yhtäkään kiveä kääntämättä, että se selvittää sen keissi. Kyllä, frendi kuoli ja se kuoli sen takia, koska hän tuli kännissä töihin. Hei, 70-luku. Tämä on sitä elokuvan kerrontaa, hitto viekö. James Remar näyttelee tätä vankikarkkuria, joka on siis tämän murhan takana, joka ampui sitä, tätä kyseistä henkilöä, sun vittu sen nimi. Jonathan Banks. Jonathan Banks. Niin.
Mutta sitten, jotta Jack Cage, eli Nick Nolten esittämä hahmo, saisi tämän kiinni, niin se tarvitsee vankilakundia nimeltä Reggie Hammond, jota näyttelee Eddie Murphy. Tarvitsee avuksi ja tää on niinku mun mielestä tosi pretty thin tää, että niinku, minkä takia se tarvii sitä, koska hän epäilee, että se on tässä jengissä, että se tuntee nämä kaikki tyypit ja hän epäilee, että heillä on vielä jotain toimintaa keskenään. Se on niinku periaatteessa se keissin ydin ja siis siitä lähtee se 48 tuntia, että nämä parivaljakko, se on se 48 tuntia, miten se on saanut luvan olla pois vankila. Siis periaatteessa tämä voisi olla ihan hyvin käsikirjoitus. Dirty Harry-elokuva. No periaatteessa Ihan joo. Jos Dirty Harry olisi vaan niin kuin Abel Ferrara ohjaama. Mutta kuitenkin ehkä yhtäläiset on myös siinäkin samat, että tässä on kuitenkin kovatteinen kyttä. Hän on San Franciscossa, diilailee alamaailman kanssa. Ja siis tosiaan, sehän tässä elokuvassa on hirvittävän hauskaa, että kaikki tämä kyseenalainen moraali huomioiden, niin loppukaneettinahan on se, että Jack Cage on äärimmäisen moraalinen poliisi. Niin, siis kaiken sen niin kuin, tiedätkö, ilkeyden ja siis sen paskan, mitä se suoltaa suusta, Kristus vieköön. Rasismi ja kaikki. Se dialogi, mikä tässä elokuvassa on, se vitun rasistinen dialogi, mikä tässä on. Kun Jack Cage haukkuu tosiaan tätä Eddie Murphyn näyttelemää Reggie Hammondia semmosilla sanoilla, että minun mielikuvitus ei edes riitä siihen. Watermelon ja sitten nigger. Charcoal motherfucker. Joo, charcoal motherfucker ja kaikkea mitä tämmöistä. Ja hyvin valikoidut näyttelijät, varsinkin pääkavalkaadi, siis niin kuin toi Nick Nolte ja Eddie Murphy. Ne on niin kuin se elokuvan ydin ja ilman tätä kemiaa, niin tämä elokuva ei välttämättä olisi näin muistettava elokuva. Ei todellakaan, ei missään nimessä. Siis tosiaan kyllä tämä on niin kuin pääosa esittäjän se elokuva, ehdottomasti, kaikin mahdollisin puoli. Me katsottiin tää 4K, siis tämähän on tämmönen hirveän savuinen ja tiedätkö, pimeä elokuva tyylitajulta. Ja siis tää on kyllä semmonen leffa, missä on jostain sitä... Mä en tiedä mitä on tapahtunut, mulla ei ole mitään tietoa, jos katsojista joku tietää, niin kertokaa mitä on tapahtunut, koska niinku, siis jopa tässä 4K:ssa niin kuvalaatu ei ole mikään kauhean erikoinen. Mä väitän, että se on varmasti sama homma, mitä on Showtime Comfortin kanssa, että se originaalinen negatiivi. Se on tuhoutunut. Niin, johonkin se on mennyt, mutta siis tää on niinku sinänsä niinku tyylikäs elokuva, tyylikkäästi kuvattu elokuva. Voi velit. Hyvin ohjattu elokuva, näin niinku actionin pohjalta. Puolesta. Se rytmihän tässä elokuvassa on niinku se avain. Tää kestää mitä niinku tyyliin melkein 2 tuntia. Ei tää ollut, tää oli mun mielestä 96. Oliko Joo, ei, siis molemmat näistä oli jopa samanpitoisia, 96. Usko jos sanot, mutta joo. Anyway, mutta siis tosiaan se, että se rullas menemään ihan järjettömällä vauhdilla. Että tosiaan se, että elokuva alkaa sillä vankilakohtauksella, missä tosiaan James Remar sillä kuokkii suota ja tosiaan Sonny Landman vapauttaa hänet sieltä ja revolverit laulaa ja vartijat kuolevat ja hevoset juoksevat ja autot ajavat ja näin päin pois, niin hitto se rytmi on oikeasti, se ensimmäisen puolen tunnin aikana on aivan niin kuin järjetön suoraan sanottuna. Ja myöskin ei pidä unohtaa James Hornerin musiikki. Se on niinku, mä en ole ikinä lukenut tai kuullut selitystä siihen, että minkä takia James Horner, mies, joka on tehnyt esimerkiksi Aliensin musiikit, Titanicin musiikit ja näihin, niin minkä takia se on tehnyt myös 48 tuntia ja toiset 48 tuntia musiikit ja Commandon ja Red Heatia ja nimenomaan nämä viimeksi mainitut elokuvat, ne kuulostaa ihan samanlaisilta. Joo, kyllähän se, tää on 83 vuoden elokuva, niin mä veikkaisin vahvasti Just a Hunch, mutta veikkaisin, että tää on se, niin se pääteos ja siitä on sitten vähän niin kuin, tavallaan niin kuin enemmän tai vähemmän pöllitty nämä niin kuin sivujuonteet niinkin sanotusti, että hei, siinä on 10 tonnia, tee mulle score. Selvä homma, tossa sulle score. Sehän oli nopeeta, hitto viekö. Tossa oli
Mä heitin pari versioa tästä, jos haluatte käyttää jossain. Ei, siis me ei tiedetä, ei ole mitään tietoa tästä. Oli miten oli, mutta onhan tämä Siis vitu siistiä. siis se on hyvän kuulon. Siis tää ei ole mitään paskajauhumista tai niinku siis paskapuhetta, vaan niinku siis se, että nämä kuulostaa hyvältä ja Kyllä. jokaisen näistä edellä mainittujen elokuviin nämä sopii tosi hyvin. Joo, ja siis, no tässä elokuvassa nyt varsinkin siinä skoressa ei ole mitään, siinä on aika paljon nimenomaan muutakin kuin sitä pimpom osastoa. Siinä on tosi paljon semmoista Funkia. ja funkkia ja happoa ja kaikkea tämmöistä. Siis nimenomaan kun sanoit, että tämä on puoliksi, jalka on 70-luvulla ja sitten on 80-luvulla, niin musiikista se varsinkin kuulee. Niin kuin sanoit se elokuvaa kun katseltiin, niin Lalo Schifrin vivahteet. Kyllä, siis Lalo Schifrin on tosi vahvasti läsnä. Se on niin oikeasti se Dirty Harryn odotetaan murhaa teema. Se on koko ajan läsnä täällä. Joo. Ja siis tässä elokuvassa on tämä klassinen kohtaus, tämä mikä niin tosi monta kertaa nousee puheenaiheeksi, tämä kun Eddie Murphy menee sinne punaaniskapakkaan ja tylyttää tosiaan juntteja vähän sen siellä ja tällä viisiin. Ensinnäkin helvetin hauska kohtaus, ihan loistava kohtaus ja tälleen, mutta ennen sitä, niin tosiaan sillä soi tämmönen niin country rock and roll henkinen, vähän niin kuin tosiaan Molly Hatchet tyylinen proto heavy country rocki musiikki. Siinä on niin kuin tosi hyvä lähtökohta jo pelkästään siihen, että se elokuvan score ei ole se ainoa, mikä niin kuin maalaa tämän elokuvan maailman musiikillisesti. Sitten myöhemmin ollaan sillä romance-kapakassa, missä on tämmöisen James Brown henkistä niin kuin soul funk, Motown toimintaa. Niin. Ja näitä molempia käsitellään niin kuin samalla vakavuudella ja pieteetillä. Että se Southern Comfort ja Streets of Fire ja Crossroads, ne on semmoisia elokuvia, mistä niin kuin musiikki on se ensimmäinen asia, mikä itselle tulee mieleen. Joo. Et tietysti, no, näitä käsiteltiin ehkä niin kuin aikaisemmissa videoissa, mutta pointtina on kumminkin se, että tyyli ei ole kadonnut. Niin. Ja tällä kertaa se on eri tavalla käsittelyssä ja nyt näyttelijät työskentelevät sen saman tyylin kanssa tosi vahvasti. No. Ja se on hirvittävän mielenkiintoista siinä suhteessa, että mä olen törmännyt itse monta kertaa semmoiseen keskusteluun, missä niin mainitaan, että Eddie Murphyn se 48 Hours kapakkakohtaus on niin hauskin asia ikinä ja tälleensä. Mä en kiellä sitä, että se on hauska. Se on äärimmäisen hauska. Hauska. Mutta mitä mä haluaisin itse nostaa ehkä siitä enemmän on se, että se ei ole pelkästään hauska, vaan se on vitun tyylikäs. Se on oikeasti todella tyylikäs. Se on siinä niin kuin ohjaaja ja näyttelijä, ne työskentelee yhdessä. Ja se symbioosi on elokuvan kerronnallisesti, se on aika jees. Joo, ja siis niin kuin muutenkin toimintakohtaus, jos palataan niihin. Ne on hyvin kuvattu, kuten Walter Hillin elokuvissa aina. Näinkö voi odottaa, niin. Ja myöskin niin kuin, aina on läsnä tämä tämmöinen niin kuin, hyvin voimakas väkivalta ja myös niin kuin, nämä squibit, pamahtelevat veripussit. Niitä on tässä elokuvassa. No ei nyt mitenkään poikkeuksellisen paljon, mutta kuitenkin ihan riittävästi kyllä. Ei niinkään ehkä se action, vaan siis tämä hahmokemia on se, mikä tekee tämän elokuvan kyllä. Joo, siis se mielenkiintoinen lähetymiskohta nimenomaan siitä, että mitenkä niinku yhteiskunnan ulkopuolella olevat hahmot täysin erilaisissa lähtökohdissa. Loppujen lopuksi ne kohtaa nimenomaan just sen takia, koska ne ovat ulkopuolella. Ne ovat niitä lainsuojattomia, jotka eivät tavallaan niinku sovi yhteiskunnan muottiin. Onko ne hyviä ihmisiä? Ei. Kumpikaan. Ei todellakaan. Ei mistään kohdasta. Että niinku ei nämä mitään mallihahmoja ole. Mutta ne on hahmoja, mitä niinku tosiaan elokuva pakottaa meidät katsomaan. Ja goddammit, mulla on ikävä tämmöistä elokuvan kerran. Tämä on amerikkalaisen elokuva amerikkalaisuudissaan. Että niinku siis, sekä hyvässä että pahassa. Siitä tämä nimenomaan on. Ja sen takia henkilökohtaisesti en voi antaa tälle vähempää kuin 5 tähteä. 5 tähteä, jumalan kautta. Mä rakastan Nick Noltea ja Eddie Murphyä heittämässä läppää, mutta kuitenkin
Ei satana, ei tää silti mene kyllä mun niinku top kärkeen kyllä, että mä annan 3,5 tähteä. Tää on hyvä elokuva, mutta 3, en mä 5 tähteen mene. Jatko-osa. Elikkä toiset 48 tuntia. Heti alkuun mun täytyy sanoa, että tää on aivan taatusti ensimmäinen Walter Hill-elokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt. Se tuli joko TV2 tai MTV3 silloin aika lailla 90-luvun alkupuolella. Ja mä muistan, mä nauhoitin se, ja tää tuli katsottua monta kertaa tää toiset 48 tuntia. Niin, siis hommahan menee tällä tavalla tosiaan, että ykkösen lopussa ne tosiaan Eddie Murphy ja Nick Nolte pääsivät yhteisymmärrykseen siitä, että vaikka me ei ymmärretä toistamme maailmankuvia, niin hitto viekö meillä on kunnitus toisiamme kohtaan ja minä pääsen vankilasta ja minä saan mun rahat ja tällä viisiin. Ja sä pidät huolta siitä, jes, ei mitään, katellaan sitten, no approx 10 vuotta myöhemmin Richie Hammond on joutunut linnaan uudestaan jonkun haista paskasyyttäjän takia. Siis tuomio oli jatkettu. Se sai uuden tuomion eri rikoksesta. Tää kuulostaa vähän käsikirjoittajan joku semmoinen tekstä. Josta päästään siihen ehkä tämän elokuvan suurimpaa ongelmaa. Tästä elokuvastahan on tarinoiden mukaan olemassa joku pidennetty ohjaajan versio, mitä ei vielä näin niin kuin 40 vuotta myöhemmin vieläkään olla nähty, jossa kuulemma selitään nämä kaikki asiat ja näin päin pois, mutta tässähän on siis aukkoja. Tässä on aukkoja. Joo, siis on, mutta niin kuin, jos kerta se keskittyisi siihen, että miten Richie Hammond saisi 5 vuotta lisää kakkua, en mä oikein tiedä, onko se kauhean oleellista. Tiedätkö? Että niin kuin, siis pointti on varmaan, eikä se ole oleellista, missä vuodessa edes edetään tässä. Että niin kuin, mä luulen, että se on varmaan niin kuin pidetty huolta sitä, että okei, meidän tarvitsee jotenkin niin kuin saada 8 vuotta lisää, niin kuin, koska tämän piti tulla niin kuin, 86, mutta nyt me eletään vuotta 90. Kaskehveli Eddie Murphy on yhtäkkiä miljonääri, ei voida enää pitää poikaa niin kuin hulluna. Niin. Tämähän on siis Eddie Murphyn tuottama ja osittain myös käsikirjoittama elokuva. Joo, kyllä. Ja siis Eddie Murphy Productions, joka siis muistaakseni alkoi siitä Golden Child-elokuvasta, on ollut osatuottajana tätä ja näin. Ja tuntuu vähän siitä, että niinku nyt otetaan vähän eri perspektiivi siihen, että niinku, meillä on superstara tässä ja sitten Nick Nolte on vähemmän superstara. Mitä se oli 80-luvun alussa? No siis kertoo sen, että ykkösessä tosiaan Eddie Murphyn palkka oli $450,000. Nick Nolten palkka oli $1 miljoona. 83 vuoden dollareita. Tälleen melkein 10 vuotta myöhemmin, niin tosiaan Nick Nolten palkka oli $3 miljoonaa, Eddie Murphyn palkka oli $9 miljoonaa. Että tässä välissä oli tapahtunut tämmöiset pikkuasiat, niin kuin vaihtokaupat ja Beverly Kyttä ja Golden Child ja Priestley Morsian tuli vasta tämän jälkeen, mutta kyllä. Eikä tullut. Se tuli 88. Oliko näin? Joo, kyllä. No sekin vielä. Niin. Siinä tapauksessa Any Which Way Eddie oli aika paljon isompi asia tuohon aikaan kuin Nick Nolte. Joo. Ja ikävä kyllä, Walter Hill oli myös tuohon aikaan aika paljon pienempi asia, mitä Walter Hill oli vuonna 1983. Niin, kyllä se on, joo, siis kyllä se huomaa tuossa, niin kun mietitään, se teki Warriorsi, Southern Comforti ja näin. Driver, ja, Hard Times. Niin, ja myös, että on ollut niin kuin, tiedätkö, Big Kahuna niin kuin Alien-franchisessa niin kuin ollut tuottamassa ja käsikirjoittamassa. Kyllä. Niin huomaa, että niin kuin, ehkä Walter Hillin tämmöinen niin kuin prestige, sellainen arvovalta ei ole niin suuri enää tässä. Then again, siitä pitää antaa niinku oikeasti isot pisteet tälle elokuvalle. Tässä on varmaan se syy, minkä takia mä rakastan tätä elokuvaa tosi paljon. On nimenomaan just se, että siinä vaiheessa, kun Eddie Murphy on se megastara ja Walter Hill on vähän niin kuin laskusuhdanteessa oma uransa nähden, tämä on silti tosi puhdas Walter Hill-elokuva. Joo, on. Eddie Murphyllä on sillä on ne omat hassuttelukohtaukset, mitä oli ihan yhtä lailla ykkösessäkin. Tämä ei ole niinku mitenkään Eddie Murphyn ehdolla niinku
tunnu olevan tehty elokuva. Jos mietitään vaikka Prinssille Morsianta. Ei todellakaan, ei. Tää on ihan täysin, tää on Walter Hill-elokuva. Joo, kyllä. Joo, ja siis aivan nyt kun sanot ton, niin mä oon kanssa ihan samaa mieltä, että niinku, tää on Walter Hill toimintaelokuva. Tää ei ole Eddie Murphy komediaelokuva. Joo. Ja ehkä tässä pitää myös mainita se, että okei, näin niinku pähkinän kuoressa, eli kun Iceman on se huume-tyyppi, jota Nick Nolte jahtaa, ja sitten se on palkannut tappamaan sitten ton Gunsin veljen, se oli toi Ykkösen pahiksen velje. Cherry Guns. Niin, ja sen moottoripyöräjengin palkannut tappamaan Eddie Murphy. Ja sitä ne yrittää nyt selvittää sitten, että kuka on ensinnäkin Iceman ja miten me selvitään näistä hitmaneista siinä. Ja täytyy sanoa, jälleen kerran hyvä supporting cast. Andre Divoff on tuosta Wishmasterissa, se on se Cherry Guns. Ja myöskin sitten on toi, no tietysti palaa tuosta ykkösestä toi Ben Kihon näyttelee Brian James. Brian James, ja sitten oli myös toi Hiddenistä se äijä, sä sanoit sen nimen. Edo Ross. Joo, Edo Ross. Siis hyvät näyttelijät, uhkavan tuntuisia pahiksia. Molemmathan siis totta kai Walter Hill alumneja. Niin just. Eli kaikki niin sanotusti the boys are back in town, jos voisi näin, pun intended. Sehän on muuten, se biisi on tämän filmin lopputeksteissä, kuten on myös tuossa, että se on vähän niin se signature-biisi. Mutta niin kuin jo, tämä on niin kuin hyvin uskollinen, tarina on erilainen, mutta hyvin uskollinen tämän tyylille ja kerrontatavalle tämän ensimmäisen kyllä. Joo, siis tosiaan, jos olet tänä päivänä katsonut elokuvia, missä on legacy-perintöjä, niin kuin tiedätkö silleen, että hei, tämä elokuva-franchise herättää uudestaan henkiin tälleen 30 vuotta myöhemmin, niin tämä elokuva tekee tämän saman troopin, mutta älykkäästi. Että niin kuin just tämä, että elokuvassa on kohtaus, missä tosiaan Nick Nolte työntää tupakan huuleen ja rupeaa kaivamaan taskujansa lettimään sytkäriä, niin Eddie Murphy työntää sen sytkärin huuleen ja syttää sen tupakan ja työntää sytkärin taskuunsa. Ne jatkaa keskustelua hetkisen aikaa sen jälkeen ja sen jälkeen Nick Nolte sanoo, että Reggie, give me back my lighter. No. Ja kakkosessa tosi tässä elokuvassa jossakin vaiheessa, kun Nick Nolte työntää tupakan huuleen ja se rupeaa kaivamaan sytkäriä taskuunsa, se tajuaa, fucking Reggie. Reggie on pölly se sytkäri. Niin, mun mielestä tää ei ole fanservice. Tää on niinku tarinan jatkumo. Niin. Ja siis tosiaan tässä estetiikka tässä elokuvassa on niinku, vähän niin kuin mikstuura Blade Runneria ja jotakin. No valaisulta, kyllä joo. Jotakin, niinku, tiedätkö, Harley Davidson Marlboro Man. Joo. Et niinku, se on hyvä, se on herkullinen maailma. Siinä on vitun siistiä niinku monta kuvaa silloin, kun ne on siellä kadulla. Prätkä saapuu, siellä sellainen valokeila tulee taivaalle, mikä ei varmasti ole osa San Franciscon katuvalaistusta kyllä. Ei. Ja se on niinku, tiedätkö, ne moottoripyörät vetää sillä hiekkadyynien yläpuolella ja kaikki se on niinku last man standingia, mutta niinku se on semmoista tietynlaista niinku estetiikkaa. Se on mulle nostalginen elokuva ja siis hyvä body action elokuva, mutta okei, mä vielä lisään mun edellisen arvostelun, se vähän niin kuin riippakivi, koska niin kuin, tässä on ollut vuosikymmen body-elokuvia. Ehkä niin kuin justiin niin kuin profiilikkaimmana voidaan mainita tietysti Lethal Weapon. Niin tavallaan tämä trouppi oli käytetty jo niin monta kertaa tässä, että sitten kun tulee toiset 48 tuntia, niin tavallaan se ehkä tuntui varmaan siihen aikaan niin kuin se vähän väljähtänyt, että ei taas kun tämä niin kyttä, erilainen kyttämiksture on tässä ja näin, mutta niin kuin, tämä nyt ei tietenkään haittaa, kun me nyt puhutaan vuonna 2025 tästä asiasta, mutta mä näkisin, että se ehkä trendi saattaisi ehkä olla silloin ollut ja vähän sellaista, ehkä vähän vähemmän näitä, body-elokuvia, että mennään siihen Total Recalliin ja sitten kun tulee Tarantino sitten 90, tuli se 92 sitten Reservoir Dogs, niin siitä lähti eri trendi sitten. Kyllä. Ja siis nämä on niitä nimenomaan 70-luvun viimeisiä henkäyksiä.
Niin, tai siis, no siinä mielessä, miten kun tämä oli 70-luvun viimeisiä henkäyksiä, niin ehkä tämä on sitten 80-luvun viimeisiä henkäyksiä. Tavallaan, joo. Niin, siis body-estetiikka saavuttaa niin kuin huippuunsa. Tämä on auttamatta liian myöhään, liian vähän, mutta sillä mentaliteetillä, millä se on tehty, sillä pieteetillä, millä se on tehty. Kun mä rakastan ykköstä niin paljon kuin mä rakastankin, niin tää ei voi olla vähempää kuin 4 tähteä. Jos mä annan 3,5 tähteä tuolle ensimmäisen, niin mä annan 3,5 tähteä myös tälle jatko-osalle kyllä. Siinä kuulitte sitten ja tässä oli meidän Walter Hillit. Kiitos. Mitä sä annat sille? Mä annoin jo 3,5. No, selvä. Tässä otettiin vähän Finlandia vodkaa näin juhlan kunniaksi, mutta hei, kiitos Jere. Tää oli mahtavaa jälleen kerran höpistä ja nyt me ollaan taputeltu koko Walter Hill, niin kuin filmografia, vaikkakin esimerkiksi tämä oli vaan name dropattu, mutta kuitenkin tää on hauska reissu. Tässä on ollut paljon katsottavaa kyllä ja myöskin mullekin uusia juttuja. Mietittiin ihan piruuttaa, että jos me tehdään John Woo-retrospektiivi ensi vuonna. Kerro kommenteissa, mitä sä mieltä ja mitä oot mieltä Walter Hillin elokuvista. Meitä kiinnostaa tämä mielipide. Kiitos, että katsoit ja nyt sitten se on moro! Noniin. Okei. Ai, Hirveä kusi. älä muuta sanoa.